Okei, hyvä. Ja mennään. Jes. Ja sit mennään. Hyvä. Sitten ei tarvitse niin paljon. Lähet vaan liikkuu enemmän sivuttaissuunnassa. Ei tarvi niin paljon sinne eteen. Okay. Eteen, niin ei tuu sitä äkkikäännöstä. Joo. Noin, hyvä. Ja sivuttain. Mennään yksi vielä. Okei, ready. Hyvä. Joo, kato mun liikkeestä lähet siitä. Joo. Jep. Tulis liian läheltä. No ehkä semmosen puoli metriä alemmas. Ja mä ajattelin, että... Joo. Jep. Ai, nyt sit. Jep. Joo. Mä huolin vähän kroppan mukaan se ekakin torjuntaa. Se tuli ylös. Okei, hyvä. Vaihda siitä. Eikä little step back. Okei. No. Hyvä. Mä se ehkä ottanut jopa kiinni. Vähän voimaa, pois vähän nopeasti enemmän. Hyvä. Ja Reino vielä. Kyllä. No, hyvä. Mennään ykään. Hyvä. Vaihda. Hyvä, jalat. Muuttuuko, jos näin päin? Ei muuttuu heti. Tää muuttuu heti. Aku kiskas. Kiitos! Ei saatana. No jo viimeiseen vuoteen lentänyt noin useasti. Jos tulee just se, minkä oot halunnut ja sit se kamerankin silloin jos nuuri. Käännä itse vaan portille enemmän. Noin justi. Ava. Ai vittu! Ei sieltä nyt tullutkaan sit sitä mitä. Ei, siinä meni kaikki vähän Milloin mä helvetti. haluan tuon vekessä? Mä ajattelin, että mä laitan sellaisen, että toi nyt jää tohon. Okei, hyvä. Paina vaan siitä. Tosi aktiiviset nuo jalat, mutta nyt tuntuu, että kädet ei oikein ehdi mukaan. Joo, koita pitää painamia Joo, vähän ja nyt enemmän siitä tuli eteenpäin, hyppyri. ettei se jos siitä tulee joku pallopomppu tai joku, ettei se pomppaa sen takia niin jalan yli ja ne otat perseen. Hyvä. No niin, nyt se oli. Hyvä, asurilla mennään. Terve, mutta kun lähtinyt täällä asurilla, että se lähtee herkästi. Eikä. Perkele. Vikaisen vie se heittää sen sinne saattoon. En mä enää potkaise himoa. Hyvä. Okei, hyvä. Vaihda siitä. Hyvä. Sitten justiin nää on vähän niitä etäisyyksiä, että kumpi on parempi. Sweepi, jalkatorjunta, minkä asento. Jos se tuleekin ylös kuitenkin, niin täytyy olla valmius siihenkin. Yes. Ai, nyt oli oikein mallikas. Hyvä. Siinä oli nyt. Kolme. Jep. Hyvä. No joo, ei olla toisella piskilhousun nuorempana. Hyvä.
porkkaiden käsit. Joo. Joo, et sit tulee... Ja sitten siinä on kuitenkin ero se, ettei se on näin, vaan se on Joo. näin. Iso pinta. Hyvä. Okei, vaihda siitä. Hyvä harjoittelu. Joo, kato sen. Hyvä. Voitte vaihtaa kuorotelle sit ihan. Ja sit tällä lailla, että käännä sen ympäri siitä. Jalka lähtee. Joo, se lähti jään mukaan. Hyvä, nyt pysyy rassa hyvin. Ai. Liikutaan! Älyttömän huono paikka kynällä. Arvaa! Ei käynyt. Pitäisikö meidän liikuttaa vähän palloa? Pitäisikö meidän liikuttaa vähän palloa? Lähemmäs! Sit vaan uudestaan. Ihan ok. Aku, ajoissa vain. Pysy! Vaan lähemmäs, Aku lähemmäs! Oikein vähän. Oikein. Kate, eli profits, jaettuna myynti. Pidä siellä, Franki! Pidä siellä! Hei! Taka! Pois! Maali! Hyvä liipu!